hyvä. Hahmoa. Epävarma, sydämellinen, höpsö. Ota ihan rennosti vaan. Jalkapallo. Ei oo. Aika omistautunut. Joo. Näyttelijä. Olen. Varmasti ihan tästä, mitä saan nyt tehdä. Olla elokuvaa markkinoimassa. Hyvä, kuuluu. Hän on älykäs, sosiaalisesti kulmikas ja rakastunut ehkä. Mieti, oletko ansainnut ehkä jotakin parempaa? Maija. Mä oon kilpailuhenkinen, mutta hyvä häviäjä. Muistan. Ihan ok. Ristiriitainen, lämmin, hauska. Ota iisisti. Änäri. Aika tulisieluinen. En voi sanoa. Ehkä. Rauhasta. Aina. Rauhallinen. Oikein hyvä. Äkkiväärä. Kriisissä. Liikuttava. Aina ei tarvitse mennä vain tunteella ja ajatella sen jälkeen. Alias. Onnien himoinen. En. En oikein koskaan tiennyt mitään, kunnes tiesin, että näyttelijä. Voisin sanoa, että joo. Onnellisuudesta, terveydestä, kivoista töistä. Upeata. Perfektionisti, kontrollinhaluinen, rakastava. No, et päästäis muutamasta narusta irti. Alias. No, mun mielestä aika rento. Lastenlääkäri tai lentoimäntä. Ai, en ole lääkäri enkä lentomäntä, mutta monia muita unelmia. Joo.
Oota, mun pitää laskea, mitä mä... No... Ohi. Mhm, aina. No, ystäviä, sauna, skumppaa ja tanssimista. Ihan hyvää. Vähän epävarmat ajat, mutta ihan mukava. Neuroottinen alkoholisti jumissa. Hakeudu terapiaan. Apua. Kyllä se on jääkiekko. No. Mä oon tosi huono häviä ja sen takia mä usein en osallistu mihinkään peleihin, koska mä en kestä sit. En muista, apua. Varmaan rockitähti tai joku graafinen suunnittelija. Oon mä muutamia, joo, kyllä. Hyvää, jännittää. Mitchell, meditoi välillä. Juna, menolippu. Mä oon tosi, sit kun mä alan pelaa, niin mä oon tosi kilpailuhenkinen. Joo. No se riippuu vähän vuodesta. Musta piti tulla poliitikko ja maatalon emäntä ihan pienenä. Kyllä mä aika paljon oon. Joo. No varmaan mä haaveilin aika paljon siitä, että mä olisin nyt tekemässä näitä elokuvia, että... Ja aina.